Kun ruokaa valmistetaan suurelle joukolle ihmisiä, vastuu hygieniasta korostuu. Kaikki perustuu koko prosessin aukottomaan hygienisyyteen, oikeisiin toimintatapoihin, siisteyteen ja hyvään käsihygieniaan. Jokaiselta ammattikeittiössä työskentelevältä vaaditaan elintarvikehygienian perusasioiden tuntemus. Onhan sinulla hygieniapassi? Keittiötyöhön eivät kuulu oma kännykkä, kynsilakka, korut, rannekello tai lävistykset. Peität hiukset päähineellä ja työvaatteesi ovat asianmukaiset. Ja muistat pestä kädet aina ennen kuin kosket elintarvikkeisiin. Päivittäiset rutiinit auttavat ammattilaisia välttämään virheitä. Omavalvonnan velvoitteet löytyvät elintarvikelaista, mutta yksinkertaisesti omavalvonnassa on kyse ammattikeittiön keinosta varmistaa tekemänsä ruoan turvallisuus ja mikrobiologinen laatu. Ruuat säilytetään niille suositelluissa lämpötiloissa. Lämpötilat varmistetaan mittauksin, joko automaattisesti tai manuaalisesti. Ammattilainen huolehtii työpisteensä siisteydestä koko ajan. Työtasojen puhtautta seurataan pintahygienianäytteellä. Ja jokaisesta valmistetusta ruokaerästä otetaan säilöön omavalvontanäyte.